Okei, terveistä Vuokatista. Ja mulla aiheena sprinttihiidon päivä. Vähän jatkona tuohon viikon takaisin lajiesityksiin ja sitten toki tähän nyt Jussilta ja Robertilta hyvät esitykset, mitkä tietenkin on osa tätä niin sprinttihiihtäjänkin kilpailupäivää sitten. Tai isokin osa. Aika paljon käydään sitä aikataulutusta ja sitä, tarkasti sitä yhden päivän kulkua läpi ja vähän niin kuin, että minkälainen kilpailutapahtuma ylipäänsä se sprinttihiihto on ja vähän edeltävästä päivästä valmistavasta harkasta aloitetaan siinä ja sitten myös vähän tiimiä ja työnjakoa ja sitten taktista puolta siitä kilpailupäivästä, niin siinä lyhykäisyydessään meidän esityksen kulku. Olen 34-vuotias Vuokatissa asuva hiihtovalmentaja ja olen aika pitkään päässyt toimimaan jo ammattivalmentajana, että 12 kausi menossa ja siitä suurimman osa ajasta ollut tuossa urheilulukiovaiheessa ja sitten Hiihtoliiton ryhmien parissa 18-20-vuotisten joukkueiden matkassa. Nyt on toinen kausi naisten maajoukkueessa ja tällä hetkellä ollaan siellä Piiraisen Jussin kanssa, työskennellään siinä tiimissä. Mulla henkilökohtaisia valmennettavia on muun muassa Joni Mäki ja Katri Lylynperä, ja sitä kautta tietenkin tämä sprinttihiihto on sitten semmoinen itselle hyvin, hyvin tärkeä juttu ja lähellä sitten ja semmoista vahvaa osaamisaluetta. Katrin kanssa on neljäs kausi menossa ja Jonin kanssa on jo pitkä polku, että 12 kausi on menossa. Kilpailumatkasta ja ylipäänsä lajista. Laji on silleen aika tuore, että 2001 ensimmäisen kerran hiihdetty arvokilpailuissa Lahdessa ja sieltä on matkat aavistuksen pidentynyt, kestot ei niinkään. Tällä hetkellä kilpailusäännöt sanoo kilpailumatkasta, että se on 1,0-1,8 kilometriä. Ja viime kaudella jo maailmankupissa naiset ja miehet hiihti pääosin samaa rataa ja tuolle hajonnalle tuli noin aikajojen voittoajat, että miehissä mentiin kaikki radat alle 3 minuuttia ja semmoinen 2.40 oli aika tyypillinen kesto ja ehkä 2,5-3 minuuttia oli se pääosin se hajonta ja sitten Dresdenin kaupunkisprinttirata oli 2.13. Naisissa taas se hajonta on sinne 3 minuutin seutuvilla ja 2.30 oli Dresdeni ja sitten muutoin oltiin varmaan siellä enimmäkseen 2.50-3.30 välillä. Eli vajaan 3 minuutin suoritus, mikä sitten tietenkin päivän aikana toistuu 6 parhaimmalta urheilijalta niin 4 kertaa. Ja tuossa myöhemmin käydään pikkusen tarkemmin niitä palautusaikoja läpi päivän edetessä. Ratavaatimukset. Korkeusero saa sprinttiradalla maksimissaan 50 metriä, mikä on tietenkin tuommoiselle aika kova jo yksittäisenä nousuna tuohon, tai niin korkeuserona noin lyhyelle radalle. Jonkun verran tyylien osalta eroja, eli vapaalla enemmän noita tasaisiakin kaupunkisprinttejä, kuten Dresdeni viime kaudella, niin voi olla. Ja molemmissa on tuo kokonaisnousun maksimimäärä on 60 metriä, mutta Pertsalla pitää olla kumminkin nousua vähintään 20 metriä, mikä sitten esimerkiksi Drammenin kaupunkisprintissäkin toteutuu. Ja yksittäiselle nousullekin siinä Pertsalla on vähän kovemmat vaatimustasot, mitä vapaalle. Että jonkun verran näitä nykyisin käytössä olevia maailmankuppaikkakuntia jaoteltu sen mukaan, ja aika vakiona menee ne esimerkiksi Ruka on erittäin hyvä viimeinen nousu siinä Pertsalle, ja aina hiihetään Rukalla Pertsa-sprinttiä. Sitä kautta sinne jonkun verran niin painottuu tietyille paikkakunnille sitten enemmän Pertsa-sprintti, missä tällä hetkellä lajiliiton kanta on kumminkin se tavalla, että aika paljon halutaan sitä, että sitä vuorohiittoa ja
ja juoksua tulee siihen pertsasprinttiin. Ja jonkun verran sitä on myös säännöillä rajattu, että voi olla tavallaan nousuihin sektoreita, missä ei saa edetä sitten tasatyöntäen. Eli sillä tavalla vähän niin kuin säännötkin tavallaan tukee tuota, niin kuin, että edelleen kisat jatkuu tavallaan pitojen kautta. Sitten mennään eteenpäin esityksessä ja kilpailu edeltävä päivä. Tyypillisesti meillä maailmankupsirkuksessa menee sillä tavalla, että suuri osa joukkueista matkustaa keskiviikkona tai torstaina, silleen riippuu, että alkaako kilpailut perjantaina vai lauantaina. Eli jos vaikka lauantaina ensimmäinen kilpailupäivä, niin yleensä torstaina on matkustuspäivä ja verryttelypäivä, ja sitten perjantai-aamuna on sitten yleensä se viimeistelyharkka kautta aukaisuharkka, ja sitten sitä edeltävän päivän aikataulua jo sanelee aika paljon se ratojen aukiolot, että siellä vielä kisajärjestäjät viimeistelee niitä ratajärjestelyitä, ja kuten ylimmästä kuvasta nähdään, niin usein se tavallaan saattaa olla se kisarata vaikka tunnin auki, niin silloin siellä on kaikki joukkueet sitten aika samaan aikaan tuota tekemässä suksitestejä ja tekemässä aukaisuvetoja siihen kilpailuradalle, ja siellä voi olla niin kuin välillä erittäinkin ruuhkaista, että ainakin viime vuodelta muistan alkukauden maailmankupit Rukalla ja Lillehammerissa, niin niissä oli tosi, tosi vilkas meininki siinä edellisen päivän valmistavien harjoitusten aikana, kun kaikki joukkueet teki siellä viimeistelyvetoja. Jo se edeltävä päivä aikatauluttuu tosiaan niin kuin paljon sen tavallaan järjestäjän määrittämien tavallaan ratojen aukiolojen kannalta, koska usein siihen kilpailuradalla halutaan tehdä myös suksitestejä ja ainakin hyvin lähellä sitä. Ja tavallaan se jonkun verran vaihtelee tavallaan se niin kuin toi kilpailun edeltävän päivän aikataulu, että tehdäänkö tyypillisiin reeniaikoihin reenejä vai vähän poikkeuksellisiin reeniaikoihin. Mutta valmistava harjoitus yleensä pyritään tuota, jos on niin kuin urheilijalla, kuten tyypillisesti on, niin vähän aukaisuvetoja siinä, niin ajoittamaan siihen radan aukioloajalle. Ja viime vuosina aika paljon Suomen sprinttiporukat on tehnyt noita aukaisuharjoituksia ryhmänä, ja siinä on tavallaan iso etu sitten siinä, että on päästy testaamaan tavallaan se, että millä tavalla se rataa käyttäytyykö siinä vaikka kuusi urheilijaa peräkkäin lähtee jonnekin laskuun ja minkälaisia peesietuja siinä saa. Ja totta kai siinä myös pystytään vielä kavereita vähän tsekata tavallaan, että kuka tasatyöntää vaikka mitenkin ylös tiettyjä nousuja ja kuka juoksee ja kuka liuuttaa vuorohiihtoa. Ja vähän niin kuin tavallaan porukassa tavallaan hieno säätää sitä suoritusta sitten vielä siihen seuraavalle päivälle. Mutta tässä on, koutsi on tärkeä muistaa se edeltävään päivää, että se on niin kuin enemmän sitä taktisten ja teknisten asioiden hieno säätöä, että ei liian radikaaleja juttuja enää kannata viimeisenä päivänä lähteä ajamaan sisään, että tärkeää on kuitenkin pystyä auttamaan sitä urheilijan itseluottamusta ja itsevarmuutta kohti sitä kisapäivää, että enemmän hieno säätöä, mitä tavallaan ihan tavallaan niin kuin liian isoja juttuja enää viimeisenä päivänä. Tyypillisin edeltävän päivän harjoitus on varmasti tuommoinen, että ensin hietään semmoinen VK-anakynnys pari kerrosta siihen kisaradalle, ja sitten on palautus, ja sitten hiihetään vähän kovempi veto vielä yksi siihen kisaradalle. Muutamia vuosia sitten oli maajoukkueessa vielä enemmänkin urheilijoita, jotka saattoi edellisenä päivänä vetää tuon jälkimmäisen kierroksen ihan täysilläkin. Nyt on jonkun verran vähentynyt siihen, että aika paljon jätetään tuota harjoitusta sinne sanotaanko 6-8 laktaatin paikkeille. Ja totta kai tässä vaikuttaa myös se, että minkälainen se kilpailutausta on, että onko edellisenä viikonloppuna ollut vaikka kaksi kisaa ja ollaanko sitten jo torstaina perjantaina tekemässä uutta valmistavaa harjoitusta. Totta kai se, niin kuin, se missä tilassa lähestytään kisaa viikonloppua, niin vaikuttaa paljon siihen, että miten,
miten kovan aukaisun tarve on sitten siinä edellisenä päivänä. Usein sitten tavallaan näiden pidempien vetojen päälle on tehty niin kuin vielä radan ydinkohtiin niin muutamia kirejä tai rentoa nopeutta ja päästy vielä hieno säätämään sitä ja tavallaan rakentaa myös sitten sitä psyykkistä valmiutta tavallaan semmoista hyvää itseluottamusta siihen, että tietää, että se on olemassa se osaaminen hiihtää se rata sillä tavalla, kun haluaa. Edeltävä päivä sisältää sitten harjoittelun lisäksi myös muita teknisiä asioita, eli joukkuejohtajan kokouksessa niin aikajojen lähtöpaikkoja valitaan. Sinne urheilijat ei tule paikan päälle, että valmentajat kerää kuuman ryhmän urheilijoita toiveita siitä, että millä tavalla valitaan niitä lähtöpaikkoja. Ei ole, monina päivinä ei ole isoa merkitystä siihen taktisesti, mutta että joissakin olosuhteissa voi keli tavallaan niin kuin vaikuttaa siihen, että tavallaan tällä taktisella pelilläkin on merkitystä siihen aikajoon. Tietenkin tavallaan aikajoista 30 urheilijaa pääsee jatkoon ja ihan kovimmille se tavallaan ei ole niin tiukka paikka, mutta toisaalta ne marginaalit on aika pieniä, että tiukimmillaan varmaan jossain 4 sekunnissa ollut se ero tavallaan voittajasta siihen sijaan 30, ettei siinä silleen isoihin virheisiin ole varaa aikaa, jossa kenelläkään. Sitten yleensä se on kuitenkin aamupäivällä tai päivällä päästy tekemään toi varsinainen harjoitus ja sitten illalla on vielä juoksuveryttelyt ja mahdollisesti hieronnan puolella vähän ravisteluita ja sitten tietenkin se tavallaan urheilijan niin oma psyykkinen valmistautuminen sitten, että siinä tietenkin on isoja eroja, kuka haluaa sitä vielä coachien kanssa käydä tarkemmin läpi, että illalla me käydään tavallaan joukkuepalaverissa ne seuraavan päivän tekniset aikataulut ja tavallaan semmoiset, että monelta kuin suksitestit ja ne yleisohjeet ja sitten vielä kerrataan ne tavallaan muutama semmoinen tärkein taktinen vinkki sinne seuraavaan päivään. Tässä näkyy sitten semmoinen tyypillinen aikataulutus siitä kilpailun aikataulu, että totta kai se voi vaihdella, että aina ei ole aika jo 10:ltä ja sitä kautta ei 12:30 ala noin alkuerät, mutta tavallaan olennaisempaa tässä nyt on ehkä toi, mitä noi tarkat aikamääreet, niin on tavallaan nämä välit ja palautukset. Eli kuten Jussi esityksessä kävi ilmi, niin juuri aika, josta on alkueri pitkä palautus, ja sitten taas alkuerien jälkeen, niin sitten se päivä etenee kumminkin aika tiiviinä välierien kautta kohti finaalia. Mutta toki on hyvä huomioida se, että aikaa, josta on sinne finaalin loppuun miehillä 3,5 tuntia ja naisilla melkein 4 tuntia. Että kyllä se silleen se sprintin kisapäivä on pitkä. Jollain tavalla siitä kilpailupäivän pituudesta ja kuluttavuudesta voin antaa semmoisen esimerkin, että vaikka kävin jonin noin maailmankupin päivät tässä vielä läpi tätä esitystä tehdessä, niin siinä oli mun mielestä kovin päivä oli sillä tavalla, että oli aikajoon liittyen, oli niin kuin veryttely aikaa jo siitä tavallaan loppuveryttely tai niin kuin veryttely päälle, oli kello ollut päällä 1:45 ja sitten ennen alkueriä veryttely, alkuerät, sen jälkeen veryttely ennen välieriä, sen jälkeen veryttely ennen finaalia, sen jälkeen lyhyt veryttely, niin siinä oli ollut kello päällä 2:45. 4,5 tuntia oli harjoitustiedostoon tullut harjoittelua ja se tapahtui keskisykkeellä 137. Ja mä luulen, että jos me nyt lähdettäisiin vaikka Jonin kanssa tässä juoksemaan, niin se varmaan voisi olla vastaavalla sykkeellä, niin se tahti voisi olla tasaisella vaikka 4 minuuttia ja 20 sekuntia kilometrille. Että siitä saadaan käsitystä siitä tavallaan sprinttipäivän kuormittavuudesta ja kuluttavuudesta. Toki siinä tavallaan niin kuin, ei se niin
rajua liikettä, vaan enimmäkseen on kevyttä veryttelyä, että totta kai se syke jää niiden kovien rinttivetojen jälkeen roikkumaan ylös, että sillä tavalla se vähän vääristää tuota keskisyke katsantoa, mutta että joka tapauksessa pitkä päivä ja toi. Mutta sitten voi mennä tuohon kaavioon tarkemmin. Eli vielä nuorten puolella on käytössä juurikin tuossa muodossa ja muutama vuosi sitten vielä aikuisten kansainvälisellä tasolla myöskin, mutta että tutkimukset osoitti, että tuli liian merkittävään asemaan se, että välierästä yksi oli tavallaan selkeästi parempi palautumisaika finaaliin, mitä välierästä kaksi. Kun välierästä kaksi se palautusaika on semmoinen 16 minuuttia, esimerkiksi miesten puolella tuonne finaaliin, ja sitten välierästä yksi on 22 minuuttia. Ja sen takia, kun se välierä yksi oli tavallaan niin paljon edullisempi, sinne kun kaikki, niin kuin täällä muutaman vuoden kaikki kansainväliset kilpailut tutkittiin tavallaan ja menestyjät siellä, niin annettiin sillä tavalla, että esimerkiksi noin aikajoon 2 ja 3, mitkä tässä kaaviossa näkyy tuolla erissä 4 ja 5, niin tavallaan niitä ei enää tavallaan vähän niin kuin rangaistu sillä, että ne joutuu tuonne ja välierän kaksi kautta etenemään kohti finaalia, vaan nykyinen kaavio menee niin, että ne erät valitaan ja aika jo 11 valitsee ensimmäisenä itsellensä erään ja sitten 10 ja 9 ja sillä tavalla ne aika jo 1, 2, 3 pääsee näkemään, minkälaisiksi ne erät alkaa muotoutumaan ja ykkönen valitsee siis 11 ja sen jälkeen aletaan valitsemaan 12 eteenpäin. Ja tämän seurauksena se taktinen peli alkaa nykyisin jo tästä isosti tästä erävalinnasta ja ne vähän noin erät 1-3 muotoutuu vähän kovemmiksi ja usein 4, 4 ja 5 erä on aavistuksen helpompia, mutta että sitä kautta tavallaan sillä semmoisella tuurilla, että onko vaikka 3. tai 4., niin ei ole merkitystä, vaan nyt pitää tavallaan itse pelata sitä peliä sitten tavallaan taikaossa hietä järjestyksiä ja se sijaan mukaisesti pääsee sitten valitsemaan noita eriä. Alkuerien osalta ne palautusajat ei ole niin merkittäviä, ehkä aikavertailujen osalta, että jos sieltä jostain 4-5 erästä tulee semmoinen aikavertailuaika, millä tulee vaikka ykkösvälierään, niin sillä on isompi merkitys sitten sen palautusajan osalta. Alkuerästä, vieläkö tuossa ei ole noita kaikkia alkuerien aikoja tuossa lueteltu, mutta naisten erät siis on 5,5 minuutin välein, samoin miesten erät, niin siinä huomataan kumminkin, että naisten viimeinen alkuerä esimerkiksi 12.52, niin siitä on kumminkin 36 minuuttia palautusaikana tuonne kakkosvälierään. Että ne alkuerien osalta ne palautusajat on parempia välieriin, mutta sitten taas tuolla välieristä finaalia alkaa olla sitten jo tosi lyhyet ne palautusajat, että siellä molempien naisten ja miesten kakkosvälierästä niin ei ole se noin 16 minuuttia se palautusaika. Tässä edelleen rakensin sitä, että 10:ltä aikaa jo ja sitä kohti vähän semmoista esimerkkiä, että millä tavalla se päivän aikataulutus siinä lähtee menemään. Usein se sisältää pienen aamuherättelyyn ja sitten kun mennään kisapaikalle siirrytään, niin se alkaa siellä yleensä suksitesteillä. Jos on Pertsan kisa vähän aiemmin, suksitesti, jos vapaan kisa vähän myöhemmin. Sitten on suksitestin jälkeen se veryttelyosio. Siihen tietenkin vähän vaikuttaa se, että miten siellä radoille pääsee. Sitten on verkkalatu ja joskus pitää tehdä veryttelyä juosten. Katsotaan sitä verkkaa. Tässä lyhyesti, vaikka Jussi siitä pitikin meille jo mainion esitelmän. Yleensä kun saavutaan kisapaikalle, niin siinä meidän huoltorekan ylätilassa on ne urheilijoiden tilat, niin siellä urheilijat tekee vielä noita Jussin esityksessä esille tulleita aktivointeja, mitkä on meidän maajoukkueen fyssareiden urheilijoille henkilökohtaisesti rakentamia semmoisia suosituksia ja
niillä vielä keskeisimpiä lihasryhmiä aktivoidaan sinne lajisuoritukseen ja sitten tavallaan loukkaantumisten preventioon pyritään. Kuvassa nähdään Joni Senalaisin jäätiköllä aktivointia tekemässä, mutta noita tyypillisesti tehdään tosiaan siinä ennen, kun lähdetään suksitesteihin kautta alkuverkkaa ja sitten vielä siellä lähtöalueella voi tulla uudestaan. Suksitestien jälkeen aika lailla veryttelyt jakautuu maajoukkueessa sen Jussi esimerkkien mukaisesti, että toi esimerkiksi Jonille on aika tyypillinen tuommoinen VK-alueen puolelta 5 minuutin nouseva tehonen, missä sitten lopussa mennään siellä niin varmasti juuri sinne 6-8 laktaatille, mutta ei mikään maksimaalinen vielä. Sitten siinä mahdollisesti vielä juurikin sinne voiman potentioitumiseenkin liittyen voi tulla herättelyn nopeuksia. Vähän ehkä siitä tuon pidemmän aukaisun vireen mukaisesti. Usein se hiihtäen tehtävä veryttely lopetetaan juuri noin 20 minuuttia ennen, ja sen jälkeen vielä juosten pidetään sitä lämpöä. Mutta tosiaan on niitä kilpailupaikkoja, missä tehdään veryttely jopa kokonaan juosten. Usein esimerkiksi kaupunkisprintit. Osa tuohon ensimmäiseen malliin verrattuna niin panostaa ja tekee pikkusen kovemmallekin teholle sen aukaisut siinä. Taas oli muutama vuosi sitten, oli maajoukkueessa useampiakin, jotka saattoi vetää semmoista ihan omaa aikaa jo siinä noin puoli tuntia ennen aikaa jo, mutta että nyt ehkä tyypillisempiä niitä on tavallaan sinne kisavauhtiseen tekemiseen esimerkiksi se Jussinkin mainitsema kaava 2 kertaa minuutin palautuksella, jolloin saadaan vaikka 2 minuutin kisavauhtiseen vetoon verrattuna pikkusen laktaatit pysymään matalemmalla, mutta saadaan kumminkin sitä kisavauhtista tekemistä ihan hyvin aikaiseksi jo ennen aikaa jo. Ja niin kuin niissä Jussin esille nostamissa tutkimuksissa huomattiin, niin jos siihen aikaan jo on tavallaan, jos se on jo semmoinen iso osa sitä päivää, niin aika monessa, tai oli esimerkiksi se tutkimus, missä siihen alkuerässä vedettiin niitä 5 sekuntia kovempia aikoja, niin mun mielestä se on osoitus siitä tavalla, että jos sitä aikaa jo pitää pystyä parantamaan, niin silloin siihen aikaa jo veryttelyyn kyllä kannattaa niin kuin laittaa eforttia tarpeeksi. Aika monella on käytössä ennen alkuerää juurikin vielä semmoinen toinen noin 5 minuutin aukaisuvetoa, mutta mikä yleensä suoritetaan kumminkin helpommalla teholla, koska aika jo ennen ja aika jossa tullut jo niin kovia vetoja. Muutoin se lämmittely, veryttely on hyvin kevyt tehostaa sitten aika jo jälkeen. Ensin happamuuden huuhtelua, niin sanottua maitohappojen poistoa, niin suoritetaan ennen kuin lähdetään sinne meidän urheilijatilaan lepäilemään, tankkaamaan energiaa ja vähän mahdollisesti ravisteluja ottamaan. Ja sitten ennen alkuerää niin on toi ensi lämmittelyaloitus ja sitten mahdollinen toi aukaisuveto ja sitten sen lämmön ylläpitoa ja sitten taas alkuerän jälkeen niin aika lailla välierää ja finaalia kohti ollaan aika lailla koko ajan liikkeessä. Mahdollisimman paljon haetaan semmoista, koitetaan vaan, kun ne laktaattitasot nousee sinne noin 15 seutuville tyypillisesti meidän rinttihiihtäjillä noissa rinttikisavedoissa, niin koitetaan saada vaan sitä niin kuin periaatteessa laktaatteja, mutta ennen kaikkea tavallaan sitä happamuutta, niin huudeltua mahdollisimman paljon sitten ennen aina seuraavaa vetoa. Siinä näkyy Lahden maailmankupista vähän erävalinta vaiheesta. Siinä urheilijat ja valmentajat on yhdessä taktikoimassa niitä, että mille ne erät vaikuttaa ja minkä kautta lähdetään hyökkäämään kohti erävaihetta. Meidän tässä aikataulutuksessa aika, niin kuin toin jo esille jo, että erittäin pitkä tämä sprinttipäivä ja lämmintä ruokaa ei aamupuuron jälkeen syödä, niin tässä useammassa kohdassa aikataulutusta korostuu tämä energia. Että totta kai jos se niin kuin
kahdeksan jälkeen lähetty hotellilta ja kahdelta hiihetään finaalia, niin on helppo ymmärtää, että ja siellä finaalissakin pitäisi olla vielä terävimmillään, niin helppo ymmärtää, että siinä energiaa kuluu aika paljon ja sen eteen pitää tehdä paljon töitä tavalla, että se vire säilyy koko ajan silloin kun sitä kysytään, niin optimaalisena. Tässä on esimerkiksi Joni viime kaudella paljon tehosti sitä vielä, tai jonkun verran tehosti hiilareitten ottoa kisapäivän aikana, ja tuon Kaisa Salin maajoukkueelle rakentamaa suositusta siihen, että millä tavalla se hiilarit saadaan riittämään sinne finaaleja, aina finaaliin asti. Tässä ei kannata mennä tavallaan semmoiseen orjalliseen noudattamiseen, että totta kai se joustavuus pitää olla siinä ja tavallaan noi jonkun verran vaihtelee just tavallaan se, että missä vaiheessa pitää, miten rataa auki, missä vaiheessa pitää suksia testata ja tavallaan se, että mutta tärkeä on kuitenkin se, että se urheilijalla on se oma suunnitelma siinä ja seuraa sitä omaa olotilaa ja panostaa siihen energiaan riittävästi sen päivän aikana. Ja sitä kautta pystyy varmistamaan sitä suorituskykyä sinne aina viimeisiin eriin asti. Erävaiheen jälkeen toivon mukaan palkintojen jako ja median haastattelut. Ja siinä vaiheessa jo parin kertaa mainittu, niin kisapäivä on ollut aika pitkä, vaikka sprinttihiidosta puhutaan, niin usein sitä tällä loppuverkkaa olennaisempaa alkaa olla jo se energia ja palautuminen. Ja yleensä ne loppuverkat tuolla finaalia hiihtäneillä on aika todellakin lyhyitä ja siinä vaiheessa lähdetään sitten aika pian hotellia kohti ja sitten illalla käydään sitten huoltavaa verryttelyä tekemässä vielä ja huudellaan kroppaa sitten kohti seuraavaa päivää, mikä usein sitten on vielä kilpailupäivät. Usein sprintti hiihdetään viikonloppuun vähän niin kuin alkupuolella ja siinä usein on sitten vielä normaalimatkaa tai viestiä YM tulossa sitten seuraavina päivinä. Tiimin koko vaihtelee tietenkin arvokisoja niin sanottujen perusmaailmankuppien välillä aika isosti, että arvokilpailuissa ollaan isolla porukalla. Meidän lajissa mukavasti saa kumminkin olympiakomitean suunnaltakin tukea ja sitä kautta pystytään kyllä niinkö tehdä iskukykyisellä porukalla hommia. Sitten taas maailmankuppia hiihetään lähes joka viikonloppu marraskuun lopusta sinne maaliskuun loppuun ja siellä sitten ollaan vähän pienemmällä miehityksellä usein matkassa ja suksihuollon merkitys on noussut meidän lajissa vuosi vuodelta ja siellä polakilpailu on myöskin erittäin kovaa ja sinne menee meillä paljon niitä resursseja ja yleensä se huoltotiimin lisäksi meillä on vähintäänkin kaksi valmentajaa tai niin kuin tämä on se pieni niin kuin jonkun verran vaihtelee sitä, no 2-3 valmentajaa, sitten fyssari, hieroja ja rekkakuski. Ja suksihuollon osalta, niin se on siihen suksiin ja voiteisiin liittyen menee se päivä. Totta kai sitten jos sieltä loppupuolella päivää alkaa vapautua kavereita, niin niitä pystytään sitten hyödyntämään myös sinne ladun varteen muihin tehtäviin, mutta että yleensä pitää sitten olla muulla tiimillä jakaa sitten tavallaan ne muut tehtävät sinne. Coachilla on tietenkin tavallaan se kilpailutapahtuman johtaminen ja joukkojohtajien kokoukset, väliajat, sauvahuolto, valmennus. Taktisella puolella on tavallaan se tietenkin koko tiimin välinen kommunikointi ja tavallaan se radan ja tavallaan erien seuraaminen ja sitten se urheilija itseluottamuksen tukeminen. Sitten se
tietenkin siihen radan seuraamiseen liittyy myös tavallaan se yhteistyö suksihuollon kanssa, että seurataan, miten ne eri tiimien välineet toimii eri maaston kohdissa ja eri kohdissa rataa. Koutseista toinen on aina lähtöalueella ja sitten toinen on siellä radan varmasti niillä ratkaisunousuissa ja siellä radan varrella. Fyssari on myös lähtöalueella ja sillä on siellä aktivointeja, auttaa vielä siinä tukea ja ennen kaikkea tuommoista psyykkistä valmennusta ja urheilijoilla on ne rutiinit, mutta usein siinä on tärkeä kumminkin sitten tavallaan, että kun kilpailujännitys on kovaa, niin sitten siinä löytyy se apu läheltä, jos siinä tavallaan tuntuukin lihakset vähän erilaisille ja näin. Hieroja, siinä on ravisteluita useilla urheilijoilla siinä ennen alkueriä ja muuten järstikki on sitten siellä radan varressa coachien apuna ja täyttämässä yhtä coaching zonea sitten. Ja rekkakuski myöskin löytyy sieltä radan varrelta sitten kilpailupäivien aikana. Radalla on rajoitetusti niitä valmennusalueita, mutta ne kyllä etenkin sprinttipäivinä yleensä saadaan kaikki merkatut alueet miehitettyä. Kilpailusuoritus. Aikajohan on semmoinen tyypillisempi niin kuin oma suoritus, että se noin 3 minuutin suoritus, missä sitten maalissa tulee ne lopulliset tulokset. Ja siitä on aika paljon esimerkkejä, että kun ne marginaalit on niin pieniä, että muista esimerkiksi Martti Jylhä oli se kaveri, joka tosi rohkeasti veti alussa niin kuin maltilla ja saattoi lopussa lentää todella kovaa. Ja joskus muistaa, että Martti oli 60. väliajoissa ja toinen maalissa. Että se aika jo on kuitenkin sillä tavalla, että siinä pitää uskaltaa tehdä se itselle paras mahdollinen vauhinjako. Ja yleensä se kuitenkin on niin, että alussa pitää päästä rennosti kovaa, jotta siellä viimeisessä nousussa ja lopussa niin löytyy sitten tavallaan se riittävä rytmi ja tulee sitten ehjästi maaliin. Myös verrattuna ehkä suoritukseen, mikä pahasti kangistuu jo matkan aikana, niin yleensä se, jos se tavallaan alku on tullut rennosti kovaa, niin usein siitä palautetaankin pikkusen paremmin sinne myös edelleen kohti erävaiheita. Kuten jo mainitsin, niin siinä se erävalinta on todella iso osa sitä taktista peliä ja siinä paljon urheilijoiden kanssa mietitään sitä tavallaan millaisia eriä haetaan, vauhtieriä, kyttäilyeriä, haetaanko millaisia vastustajia vastaan hiihetään, mikä on se tavallaan kilpailupäivän tavoite ja aikavertailuaikoja, että esimerkkejä sieltä vaikka millä tavalla se voi vaihdella, niin Jonilla oli ollut aika vaikea valmistautuminen olympialaisiin ja silloin oltiin tehty se selkeä suunnitelma, että lähdetään hyökkää sieltä alakaavio eli välierän 2 kautta ja siinä oli, se oli hyvä taktiikka, siinä etukäteen 5 kovinta vastusta oli välierässä 1 ja sitten se välierä 2 oli muotoutunut vähän helpommaksi ja Joni onnistui jopa voittamaan sen välierän 2 ja se välierän 2 muotoutui jopa nopeammaksi erääksi. Sieltä tuli 4 hiihtäjää sitten sinne finaaliin, mutta että siellä sitten kumminkin yhdelle hävisi sitten niistä oman välierän hiihtäjistä ja sitä kautta se sija jäi neljänneksi siinä, mikä sinällään oli aiempiin saavutuksiin nähden jo huikea hyvä suoritus. Mutta sitten taas vaikka Falunissa maaliskuussa Joni voitti aikaa jo ja silloin päätettiin sitten erävalintaan mennessä, että nyt hiihdetään voitosta ja silloin Joni lähti sieltä yläkaavion kautta hiihtämään ja olisiko alkuerästä 2 sitten aloittanut ja sieltä välierään 1 ja sitten lopputuloksessa oli toinen. Rata-analyysit. PSI:n merkitys on erittäin suuri, kun vauhdit kumminkin pyörii siellä
siellä yli 30 tasaisella hiihtäessä. Etenkin tasaisilla radoilla, niin se on vielä suuremmat ne peesit, mitä peesihyödyt, mitä nousuissa. Että se vaikuttaa kyllä hyvin paljon siihen että miten niitä eriä kannattaa hiihtää. Ja totta kai se nyt omien vahvuuksien kautta pitää sitä taktista peliä rakentaa ja semmoisten niin kuin voittavien ominaisuuksien kautta. Että esimerkiksi Katrilla on niin kuin tasurilla se loppukiri on tosi iso vahvuus ja tosi paljon tavallaan hänen osallaan esimerkiksi taktikoidaan sitä tavalla, että mahdollisimman helpolla sinne kirivaiheeseen ja kiriin vaan sitten sopivalta paikalta koitetaan päästä ja sieltä poimitaan ne tarvittavat sijat sitten, että pääsisi aina eteenpäin niissä erissä. Mutta että se aina ei pysty pelata niillä vahvuuksilla, että esimerkiksi Jonilla siinä Falunissa, kun voitti sen aika jo, niin ne nousut kulki siinä ja se juoksu kulki niihin nousuihin tosi hyvin, mutta sillä Falunissa on todella pitkä ja todella keräävä se takasuoralle, takavalliin tuleva lasku. Ja siinä jouttiin finaaliin sitten vaihtaa sitä taktiikkaa ja laittaa vaan kaikki, säästää kaikkia voimat sinne lopputasuriin. Ja siinä on Joni onnistui sitten erinomaisesti ja pystyi sieltä ottaa se ura ensimmäisen henkilökohtaisen podiumsijan tuolta maailmantasolta. Taktiikkaan ja tuohon vaikuttaa tuo olosuhde myöskin, että koko ajan pitää olla niin kuin suksihuollon kanssa hereillä tavallaan siinä, että tavallaan pystytään niitä voiteita tarvittaessa päivittämään sen päivän aikana ja ollaan siinä ajan hermolla. Mutta siihen myös vaikuttaa se, että ne juurikin vaikka Faluninkin se takasuoran lasku, niin tavallaan se, että miten se rata käyttäytyy siinä vasta, kun päivä ja keli esimerkiksi lämpenee. Että aika paljon se niin rata-analyyseissä me käydään sitä ja suunnitellaan, että niin vaikka viimeistä nousua, että miltä sieltä siihen, monenko sakissa siihen pitäisi päästä lähtemään, jotta pääsee vaikka viimeiseen laskuun sitten toisena tai kolmantena, mikä sitten oltaisiin suunniteltu niin optimaaliseksi paikaksi. Että totta kai se, kun kuusi tasasta hiihtäjää taistelee siinä erässä, niin ei ole helppo tavallaan niin kuin pystyä tavallaan löytämään sitä omaa tilaa ja tavallaan nousemaan niille ihanteellisiin paikkoihin, mutta tavallaan sillä tavalla sitä suunnitelmaa pyritään sille, että se ei ole tavallaan just liian sitova eikä ja tavallaan annetaan niin kuin mahdollisuuksia, mutta totta kai meidän jotain suosituksia siihen on aina rakennettava ja koitettava siihen radalta löytää ne tärkeimmät jutut, mihin tavallaan keskitytään siinä. Mutta juurikin se tavalla, että ei ole liian tarkkaa ja sitovaa suunnitelmaa kumminkaan rakenneta, että siinä urheilijan pitää pystyä tavallaan sen oman, tietää tavallaan ne jutut, mihin pitää keskittyä ja tietää ne omat vahvuudet ja tavallaan se, että kun se pääsee hyvällä itseluottamuksella tekemään sitä niin itselle jo varmasti tällä tasolla niin hyvinkin tuttua juttua, niin se on varmasti merkittävämpää, mitä sitten taas se, että on tavallaan niin rata pilkottu tavallaan liian tarkaksi ja tehty siitä tavallaan liian semmoinen robottisuoritus. Pienet marginaalit siinä niin se kumminkin, että esimerkiksi se uskaltaa peesata tietyssä kohdassa niin vaatii paljon itseluottamusta se on tietenkin meillä vaikka juoksuun verrattuna aika erilaista, että kaikki kilpailuradat on hieman erilaisia ja se aina vaikuttaa sinne se voi vaikuttaa ihan suksivalintoihinkin, mutta aina vaikuttaa sinne erätaktiikoihin ja etenkin se niin yksittäisenä kohtana, niin se viimeisen alamäen merkitys on sillä tavalla niin yksi tärkeimpiä siinä kahtoa, että tavallaan saako sieltä semmoisen peesilingon vai tuoko se tavallaan ja pitää urheilijat aika lailla siinä järjestyksessä, mistä sieltä edelliseen ylämäen päältä sinne laskuun käännytään. Kilpailupäivässä on paljon asioita, mihin ei voi itse vaikuttaa, kuten Robert toi esille, niin urheilijalla on se yksi asia, mihin se pystyy eniten vaikuttaa
ja se oma toiminta. Mutta että toi, totta kai niistä pitää, on tietyt tavallaan semmoiset aikamääreet ja nämä, mitkä luo tavallaan ne kulmakivet siihen päivään, mutta että siihen pitää tavallaan pystyä se urheilija rakentamaan se oman näköinen päivä ja tavallaan se oma tietty joustavuus olla siinä tavallaan, että sitten on valmis suorittamaan silloin, kun se paikka tulee. Kaikki kilpailuurheilijat tosiaan hieman erilaisia, toki niissä on samoja elementtejä ja aika samat urheilijat pärjää hiettiin sitten sprinttiä tasaisella tai kovempiin nousuihin. Mutta että tietenkin se aina jokaisen kilpailuun pitää miettiä tavallaan, että millainen rata ja kilpailu on sitten aina tulollaan. Kuten aiemmin mainitsin, niin aika, jossa on aika pienet marginaalit, toki välillä on Kleepo vetänyt miehissä ja nykyisin Jonna Sundling naisissa aika isoja eroja jo kakkoseenkin, mutta sitten monesti se on kuitenkin tiukkaa 1-30 tai 2-30 välillä ja siihen pitää saada se riittävä varmuus ja semmoinen aika jo kapasiteetti siihen 3 minuutin suorittamiseen niin riittävän korkeaksi, mutta sitten sen jälkeen, kun se on tulee, niin sitten se loppukirin merkitys on vaan todella iso, kun tasaisia urheilijoita laitetaan ja PC-etu suuri, niin yleensä siinä viimeisessä nousussa ja loppusuoralla, niin sitten ne sijat kumminkin ratkee. Ja siihen se, että totta kai siihen vaikuttaa sen niin kuin semmoisen väsyneenä kirimisnopeuden lisäksi myös se, että miten kovassa kunnossa on, että minkälaisessa tilassa siihen kiriin pääsee. Että siinä kun pystyy letkassa rennosti hiihtää sitä kovaa, niin siitä on hyvä lähteä kirimään. Sprinttiä vaatii tietenkin monenlaista kestävyyttä, mutta että kyllä se ihan aerobinen kestävyys tulee sitten osittain sinne, että tavallaan kun aletaan välierä- ja finaalitasoa miettimään, niin sitä kautta tavallaan, että miten pystyy palautumaan noista 3 minuutin maksimaalisista vedoista, niin siinä vaiheessa, kun alkaa se kolmas tai neljäs siihen samalle päivälle tulemaan. Aika lailla aikataulussa taitaa olla, ja siinä oli katsaus sprinttihiidon kilpailupäivään.